Hyvää huomenta. Pörssit lähtevät varroen liikkeelle tuloskauden ruuhkaviikkoon, joskin ennätystasoillahan tässä suunnilleen pörrätään. Tällä viikolla tuloksia julkaisevat muun muassa Apple maailmalta sekä Nokia ja Neste Suomen kamaralla. Yhdysvaltain keskuspankki Fedin odotetaan nostavan korkoja rumpujen pärinää vuodesta 2023 alkaen. Ja vuonna 2024 ohjauskorko olisi hieman yli prosentin. Jos nämä odotukset toteutuvat, jatkuneet kissanpäivät sijoittajille, kun Fed rientää apuun markkinan romahtaessa, mutta toisaalta ei tuollaiset nysäkorot pitäisi heti osakkeita säikäyttää. On kyllä pakko huomauttaa, että harvemmin taloudessa, varsinkaan korko-odotuksissa, mikään menee odotusten mukaan, varsinkaan vuosien päähän katsoen. Puhutaan tällä videolla tiettävästi Suomen parhaiden sijoittaja-ajatuksista tämän hetken markkinasta. Sitten kerron sinulle, hyvä katsoja, tiettävästi historian suurimmasta pörssikuplasta, johon verrattuna tämän päivän nyyhkykalliit osakkeet tuntuvat suorastaan ilmaisilta. Jos viihdyit videon parissa ja opit jotain uutta, muista laittaa peukkua ylös ja ole myös kiitollinen algoritmeja ruokkivista kommenteista. Viime viikolla tiettävästi ainakin julkisella tuottohistoriallaan Suomen parhaimmistoon kuuluvilla sijoittajilla Nomadeilta ilmestyy kvartaaliviisastelut. Yleensä parhaita kannattaa kuunnella ja referoinkin muutaman kohdan tällä videolla. Laita linkin itse blogiin tuohon kuvaukseen alle, jos haluat käydä lukemassa koko pläjäyksen. Lämmin lukusuositus. Kaksikosta toinen, eli Mäkisen Mikko kuvaili hyvin tätä vaikea tulkintaista tilannetta markkinoilla. Monet merkit puhuvat klassisen nousumarkkinan lopun puolesta, kuten viime aikojen hurjat tuotot, yleisen kiinnostuksen nousu sijoittamiseen ja velkavivun käyttö. Toisaalta moni asia viittaa myös siihen, että olemme itse asiassa vasta syklin alussa. Näitä on esimerkiksi vielä nollaa halivat korot, keskuspankkien elvytys ja talouden noususyklin ensiaskeleet. Nämä kaksi samaan aikaan vallitsevaa olotilaa on tietysti täydessä ristiriidassa keskenään ja jokainen sijoittaja joutuu painimaan sen kanssa, kumpaan tulkintaan kallistuu itse enemmän. Mikko puhuu kompromissin ja varovaisuuden puolesta, jatkaen toki tanssimista tässä tuolileikissä niin kauan kuin musiikki soi. Tätä pörssin mutkikasta nykytilaa pohtivaa kappaletta ennen Mikolla oli hyvä huomautus siitä, että me ihmiset olemme harvinaisen huonoja ennustamaan tulevaisuutta. Parikymmentä vuotta sitten tuskin kukaan, varsinkaan taloushistoriaan perehtymättömät ihmiset, olisi uskonut nollakorkoina massiiviseen velkaelvytykseen. Nyt se on kuitenkin arkea, missä elämme ja silti aurinko paistaa ihan normaalisti ja elämä jatkuu. Toisin sanoen, 10 vuoden päästä olot voi olla taas osin sellaiset, mitä me emme osaa edes kuvitella realistisesti tänä päivänä. Tämä nöyryys on aina hyvä pitää mielessä ja etenkin silloin, kun osakkeista maksataan vähän enemmän. Silloin kaiken pitää osua lankulle ja mielellään vähän enemmän, jotta niistä tulee vuosien jänteellä hyviä sijoituksia. Emme kyllä ole missään koko vartalokuplassa, ainakaan jos vertaa Japanin pörssikuplaa 80-luvulla, aihe mistä haluan puhua sinun kanssasi seuraavaksi, hyvä katsoja. Luin viikonloppuna kirjasta Devil Take the Hindmost kappaleen Japanin superkuplasta ja seuraavat seikat on lainattu pääosin tästä kirjasta. Kirja käsittelee finanssikuplia läpi historian, lämmin lukusuositus koko kirjalle alkaen 1600-luvulta asti näitä kuplia, ne tuo hyvää virkistävää perspektiiviä aina tähän päivään. Tämä Japanin kupla on niin överi tapaus, että ei mitään rajaa. Luodaan silti aluksi vähän kontekstia, niin kaikki pääsee mukaan tähän tarinaan. Kuten koulusivistyneet suomalaiset tietävät, Japani oli pommitettu maan tasalle toisen maailmansodan päättyessä Nipponin soturien täystappioon. Mutta sodan jälkeisinä vuosikymmeninä Japani koki oikean kasvuihmeen. Sen talous kasvoi niin voimakkaasti muun muassa viennin vetämänä, että 80-luvulle mennessä ajateltiin yleisesti Japanin ohittavan pian Yhdysvallat ja ostavan keskeiset jenkkifirmat pois kuleksimasta. Vähän sama stressin aihe kuin monilla ihmisillä on tänä päivänä Kiinan noususta. Aikalaiset puhuivat Japanin talousihmeestä taloudellisena Pearl Harborina jenkeille, tai he kutsuivat Japania asset eli omaisuus supervallaksi. Japanin kasvumalli oli itse asiassa hyvin samankaltainen kuin Kiinalla nykyään, eli se perustui kotitalouksien taloudelliseen sortamiseen kitkemällä tavallisten ihmisten kulutusta. Koska kotitaloudet säästivät pakotetusti paljon, pystyi pankit lainaamaan halvalla nämä varat teollisuusfirmoille, jotka investoivat loputtomasti uuteen kapasiteettiin ja loivat samalla työpaikkoja, mikä nosti yleistä elintasoa. Mutta 80-luvulla tämä malli löysi tiensä päähän, kun maan valuutta alkoi vahvistumaan Yhdysvaltojen suututtua jenin aliarvostuksesta valuuttamanipulaatiota, mikä pisti japanilaisfirmojen vientikilpailukyvyn kärsimään.
Samalla houkuttelevia investointeja ei yksinkertaisesti enää riittänyt. Mutta ei se mitään, ajattelivat japanilaiset, hörppivät sakea ja tuplasivat paukkunsa saman kasvumallin jatkamiseen. Keskuspankki painoi korkoja yhä alemmas. Samalla maan finanssijärjestelmän regulaatiota alettiin vapauttamaan, mikä laukaisi oikean lainausbuumin. Jos kasvu ei tule enää luonnollista kautta eikä talousmallin tasapainottaminen kulutusvetoiseen malliin, kuten meillä länsimaissa houkuta, sitä saa aina ostettua velalla. Raha alkoi matalien korkojen takia kanavoitumaan myös kiinteistö- ja osakesijoituksiin. Monet pörssiyhtiöt omistivat paljon maata ja kiinteistöjä, ja kun niiden arvo nousi, nousi myös näiden pörssiyhtiöiden osakkeet. Pankit vuorostaan omistivat lohkon pörssiyhtiöistä, joten kurssien noustessa ne pystyivät lainaamaan niille vielä enemmän. Ja kun pystyy lainaamaan enemmän, pystyy lainan ottaja tänkemään lisää rahaa kiinteistöihin. Japanilaiset luulivat ikään kuin keksineen ikiliikkuja, missä vuoron perään kiinteistöjen ja osakkeiden nousu ruokki toinen toisiaan ja muuta taloutta varallisuusefektin myötä. Maan valtiovarainministeriö tiettävästi katsoi hymyillen ja myhäillen tyytyväisenä vierestä, ja keskuspankin kumileimainen rooli oli pitää vain musiikki soimassa ja korot matalalla. Suosittu argumentti osakkeiden loputtomalle nousulle oli, että japanilaiset säästäjät eivät voineet matalien korkojen ja liian kalliiden asuntojen takia laittaa säästönsä muualle kuin osakkeisiin, mikä perusteli niiden pian tästä maailmasta irtoavia arvostuksia. Tämä argumentti saattaa kuulostaa tutulta joillekin nykykuulijoille. Japanin Nikkei-pörssiindeksi nousi noin 20% vuodessa läpi 80-luvun ja sen PE-kerroin kävi jopa 90. Osinko tuotto valui kurssinousujen myötä 0,4%. Useat sektorit treidasivat yli 100 PE:llä. Koska japanilaisfirmojen taseissa olevien kiinteistöjen arvo nousi koko ajan, ei tuloksilla ollut väliä, kun ne omistivat niin arvokasta kiinteistömassaa. Japanilaisanalyytikot puhuivat ns. Piiloarvosta yhtiöiden osien summan sisällä, koska kiinteistöjen arvot nousivat niin nopeasti, ettei taseet reflektoineet niiden taivasta hipovaa arvoa reaaliajassa. Kuten mun ja Juhan kuplapodissa tuli puhuttua aiemmin, legendaariset kuplan ainekset olivat kasassa, eli paljon löysää rahaa etsimässä tuottoa ja ylioptimistinen usko talouteen. Kuten pitkillä räjähtävän kasvunopeuden kausilla on tyypillistä, alkoi japanilaisille jossain vaiheessa nousta nopea vaarastuminen sakeakin jyrkemmin hattuun. Tyhjästä ilmestyi tuhlaavia miljardöörejä ja osakespekulantteja. Taloutta käsittelevä manga-sarjakuva oli aikansa suosituimpia. Golfklubien osakkeet saattoivat maksaa satoja miljoonia jenejä eli miljoonia euroja tämän päivän valuutassa. Erään japanilaisen teräsyhtiön toimitusjohtaja kommentoi, ettei yhtiö aio myydä yhtä maaplänttiä ennen kuin yhtiön osake ylittää tietyn kurssiarvon. Xenofobia nosti päätään ja japanilaiset perustelivat omaa talouskasvaan oman kansakuntansa ainutlaatuisena piirteinä. Japanilainen lainausmerkeissä kapitalismi oli ylivoimainen verrattuna länsimaiseen kapitalismiin heidän mielestään. Japanilaisyhtiöt alkoivat ostamaan Yhdysvalloista kiinteistöjä ja maksoivat jopa satoja miljoonia dollareita tarpeettomasti enemmän, vain päästäkseen Guinnessin ennätyskirjaan. Japanin oma kiinteistökupla meni niin överiksi, että vuonna 1990 koko Japanin kiinteistömassa oli noin 4 kertaa arvokkaampi kuin koko Yhdysvaltojen kiinteistömassa. Mietipä sitä hetki. Japanilaiset itsekin puhuivat kuplataloudesta eli baburu, tai pitäisiköhän tuo yristä, kuten Kurosawan samurai-elokuvissa baburu. No joo, lopulta maan keskuspankin vetäjä vaihtui kumileimasimesta hieman ryhdikkäämpään kaveriin, joka meni nostamaan korkoja. Korkojen nousu puhkoi reikiä pullistelevan pörssi- ja kiinteistökuplaan, mutta ilma sihisi hitaasti pois. Valtiovarainministeriö taisteli vastaan laskemalla osakkeiden lainamarginaaleja ja jäädyttämällä uusia listautumisia, jotta osakkeita ei tulisi lisää pörssiin heikon kysynnän hetkellä. Keskeisiä pankkeja ja välittäjiä käskettiin ostamaan osakkeita ja pitämään Nikkein puolustuslinja 20 000 pisteessä. Lopulta laskevat omaisuusarvot alkoivat ruokkimaan negatiivista kierrettä, koska niitä vastaan oli lainattu paljon rahaa. Japanilaisfirmat olivat investoineet tolkuttoman surkeasti viimeiset kuplavuodet halvan rahan sokaisemina. Pankkeja alkoi kaatua ja röyhkeitä finanssihuijauksiakin alkoi paljastua. Pankit olivat muun muassa luotottaneet Yakuzaa eli Japanin paikallisia mafioita, jotka myös operoivat osakemarkkinoilla pikavoittojen perässä.
Japanin keskuspankki tajusi virheensä liian myöhään, tai no en tiedä mitä tuossa tilanteessa olisi voinut enää tehdä, ja maa ajautui tasetaantumaan, missä kaikki yrittävät säästää itsensä ulos ongelmista. Pankkijärjestelmä mätäni käsiin, kaikkien ristiin omistaessa toisiaan. Tässä tasetaantumassa maa onkin rypenyt nyt viimeiset 30 vuotta. Nikkei-osakeindeksi romahti 75% seuraavan 20 vuoden aikana, ja se on edelleen alle vuoden 1990 huipputasojensa. Tämä Japanin kuplakokemus lienee finanssihistorian rajuimpia, ja sen rajuutta lisäsi se seikka, että viranomaiset heittivät vain lisää pökkyjä pesään ja olivat täysin messissä. Tuo PE90, mikä oli osakkeiden arvostustaso huipulla, on äärimmäinen verrattuna meidän tämän päivän noin PE20 reidaaviin osakkeisiin. Sen lisäksi, vaikka keskuspankit tänä päivänä eittämättä buffaavat markkinoita, niin käsittääkseni meidän virallinen talouspolitiikka ei ole ajaa pörssiä kuplaan. Ainakaan vielä. Sen lisäksi tuollaisia ylilyöntejä, kuten tahalle liikaa maksaminen kuuluista kiinteistöistä, golfklubien jäsenyydet ynnä muu, ei ainakaan toistaiseksi ole yleinen ilmiö, vaikka tänäkin päivänä on paljon kuumaa rahaa liikenteessä ja sitä rahaa heitetään huolettomasti minne sattuu. Yhtä kaikki, tämä Japanin kokemus tuo hyvää perspektiiviä taas siitä vaarallisuudesta, mikä liittyy löysään rahaan, pitkään kasvukauden jatkumiseen, kun ihmiset luulee, että on uusi aika ja vanhat säännöt eivät päde. Ilis.fi:stä löytyy tänään valtavalla ja analyysiä muun muassa Verkkis, Revenio, Metso, Outotek ja Wärtsilä. Sen lisäksi on mukana tietysti Marianne Makro. Kiitos tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muistakaa laittaa sitä peukkoa ylös, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.